tervetuloa takaisin Almin saliin, missä ovat koolla Suomen televisiotaivaan kirkkaimmat tähdet ja sitten on muutama meitä vapaamatkustajia. Seuraavaksi on vuorossa Kultainen Venla, joka jaetaan ohjelmalle, jonka yleisö on hyvin laatutietoista ja tarkkaa. He ovat laatutietoisia ja tarkkoja siitä, mitä he pukevat päälleen, missä he nukkuvat, mitä he syövät ja mitä ei ainakaan syö. Ennen kaikkea he ovat todella tarkkoja myös siitä, mitä he televisiosta katsovat. Vuoden 2013 parhaalle lastenohjelmalle Kultaisen Venlan tulevat ojentamaan kaksi hyvin lahjakasta ja erityistä nuorisolaista. Hyvät naiset ja herrat, Kidsin-voittaja Jenni Jaakkola sekä Voice Kids-voittaja Molli. Hei kaikki! Mahtavaa olla täällä paikan päällä teidän kanssanne. En olisi vielä vuosi sitten uskonut, että pääsen tänne lavalle itse jakamaan tätä Venla-palkintoa, kun aina itse olen tätä sieltä sohvan pohjalta katsellut. Ja on tosi magee, että Suomessa on näin hyviä ja monipuolisia lasten ja nuorten ohjelmia. Ehdokkaat parhaiden lasten ja nuorten ohjelmien tulevat tässä. Ootko se jollain ne bileitä? #Laavmilla, Yle TV2, Yle Lapset ja Nuoret ja It's Alive Productions. Mimmikoto, MTV Juniori, Mimmit Music ja Kuutti Rocks. Pikku Kakkonen, Yle TV2 ja Yle Lapset ja Nuoret. Ja voittaja on... Teemu Nikin ja Jani Pösön käsikirjoittama nuorten draama #Laavmilla on ollut monella tapaa merkittävä ja mediailmaisua uudistava projekti. Eri lajityypeille leikittelevä sarja on onnistunut puhuttelemaan nuoria ja käsittelemään vaikeitakin asioita ilman valistuksen henkeä. Rakas blogini, mä kerron miten mä maailman näen ja koen. Ja mä rupaan kertoa sulle kaiken. Oho, mäkään en olisi vuosi sitten uskonut, että mä oon tässä. Laavmilla oli silloin vasta synopsistasolla ja... mä haluaisin tietysti kiittää paitsi... paitsi kaikkia TV-akatemian jäseniä, jotka on äänestänyt meitä, niin erityisesti 3 miestä. Tommi Hakkoa Yleisradiolta, joka on ollut synnyttämässä tätä meidän Millaa. Ja sitten näitä 2 setää täällä taustalla, ei tuolta vaan tuolta. Teemu Nikki ja Jani Pössö, jotka ovat loihtineet meidän hyvin pienestä aihiosta hienon hahmon. Ja sitten Milla, meidän Milka Suompää, joka on lihaksi ja vereksi tämän draamahahmon tuonut. Ja sitten haluaisin kiittää Riikka Kurkea ja Teemu Savolaista, jotka loivat Millan sisäisen maailman. Ja Hyppe Salmi, Ville Vileen, Teija Rantala, Yle. Nice! Tosi kiva, että kaikilla oli aikaa tulla. Ja kunnia tästähän tietysti kuuluu myöskin kaikille siellä meidän ryhmässä, että nyt kun me päästään tästä, niin pistetään tää pieniksi palasiksi ja annetaan jokaiselle pieni, ketkä on ollut tekemässä tästä patsaasta. Kiitos. Kiitos kaikille faneille. Tää on meidän tehtävä. Kiitos kaikille ihanille faneille. Ja me tässä oltais ilman teitä. Nice! Nice!
onnittelut. Hashtag Lovemilla. Veikkaan, että Twitteri laulaa ja Instagram laulaa. Seuraavaksi